Tämä on lyhyt video sähkömagnetismin kurssille, aiheena Vuo sekä Gaussin laki sähkökentille. Vuon käsite on keskeinen monella osa-alueella ja käsittelenkin tätä aihetta termodynamiikan kurssilta tutulla putkessa virtaavalla vedellä. Tässä on vesiputki, joka nyt yksinkertaisuuden vuoksi on oletettu poikkileikkaukseltaan neliöksi, korkeus d ja leveys d, pinta-ala siis d potenssiin 2. Vesi virtaa täältä oikealta nopeudella v, ja oletetaan nyt aluksi, että tämä virtaus on homogeenista, eli kaikkialla yhtä nopeaa ja vakiotiheyksistä. Me voimme määritellä jonkinlaisen epämääräisen virtauksen vuon, joka on nyt poikkipinta-ala a kertaa tuo virtausnopeus v. Jos putkeen lisätään nyt tällainen jonkinlainen sihtiverkko, jonka pinta-ala on tuo putken poikkipinta-ala, niin luonnollisestikin kaikki vesi, joka putkessa virtaa myös tuon sihdin läpi. Eli virtauksen vuo, veden vuo, sihdin läpi on nopeus v kertaa poikkipinta-ala a. Kuvitellaan nyt vielä, että jostakin syystä haluamme kuitenkin asettaa sihdin tällainen vinosti. Kaikki putkessa virtaava vesi kulkee edelleen sihdin lävitse, joten tuon vuon täytyy olla sama kuin aiemmin, mutta nyt sihdin pinta-alan on oltava suurempi kuin silloin, kun se asetettiin pystyyn. Tämä kolmio tässä näin on nyt piirretty suurempana täällä näin. Jos sihti muodostaa kulman teetta pystysuoran suunnan kanssa, niin on tämän sihdin tämän sivun pituuden oltava d jaettuna kosini tuosta kulmasta teetta. Koska leveys on edelleen tuo putken leveys eli d, niin sihdin pinta-alaksi saadaan d potenssiin 2 jaettuna kosini teettalla. Tässä vaiheessa on hyvä jo muotoilla tämä sama asia hieman toisella tapaa, eli vektorien avulla. Sihdin suuntaa on yksinkertaisesti kuvata normaalivektorilla a, pilkku, joka on siis tällainen vektori, joka on kohtisuorassa tätä tason pintaa vastaan. Ja lisäksi vektorin pituus on tämän tason pinta-ala. Tämä edellä olleesta kolmiotarkastelukin voidaan tutkia tällä vektorien avulla. Eli tässä on sihdin taso, tässä on sihtiä vastaan kohtisuoraa vektoria a pilkku. Ja sitten minä olen lisäksi piirtänyt tätä kuvaava virtausvektori v. Eli sekin nyt ei vektori suure, koska virtauksella on sekä nopeus että suunta. Nämä vektorit a, tämä normaalivektori ja sitten virtaus v, näiden välillä on kulma teetta ja lyhyt kolmioiden kulmien tarkastelu täällä vielä osoittaa, että tämä sihdin kallistuskulma teetta ja tämä näiden kahden vektorin välinen kulma teetta ovat itse asiassa sama kulma. Vuo tuon sihdin läpi todettiin olevan sama kuin putken läpäisyvä virtaus, eli tuo vuo on siis se virtausnopeus v kertaa putken poikkipinta-ala d toiseen, ja kaikki tuo vesi siis kulkee myös tämän sihdin läpi. Haluamme kuitenkin kirjoittaa tämän vuon nyt tämän sihdin pinta-alan avulla, mutta jotta saamme sen pinta-alan tänne, niin tarvitsemme tämän kosini teetta-termin sinne mukaan. Eli jos me jaamme tämän tuloksen tuolla kosini teettalla ja kerromme sillä kosini teettalla, niin saamme tähän d toiseen per kosini teetta, joka on tuon sihdin pinta-ala a pilkku. Eli saamme v kertaa a pilkku kertaa kosini teetta. Meillä on nyt siis relaatio tuon vuon suuruudelle, joka saadaan laskemalla tuo virtausnopeustiheys, sihdin pinta-ala sekä virtauksen ja sihdin normaalivektorin välisen kulman avulla. Tämä viimeinen relaatio on itse asiassa vektorien v ja a pilkku pistetulo, mikä mahdollistaa nyt kaikkein siisteimmän ja koordinaatista valinnosta riippumattoman esitystavan tuolle vuon suuruudelle. Nyt me voimme itse asiassa yleistää tarkastelumme muille sihdin muodoille kuin tasoille.
Jos sihti korvataankin tällaisella haavilla, jonka muoto ei ole yksinkertainen ja mahdollisesti jopa ajasta riippuva, niin voidaan tämä monimutkainen muoto edelleen palauttaa edelliseen tasotarkasteluun jakamalla tämä pinta tällaisilla infinitesimaalisen pienillä pintalayksiköillä. Voimme laskea vuon aina kunkin pintala-alkion läpi, eli se on se paikallinen virtaus kertaa sitten sen vuon pintala-alkio pistetulolla laskettuna. Kun nyt summataan tai siis integroidaan yli koko tämän haavin pinnan, saamme kokonaisvuon tämän haavin lävitse. Huomaa, että nyt ei ole enää tarvetta olettaa homogeenista virtausta, sillä virtaus kunkin pintala-alkion läpi kuitenkin voidaan erikseen laskea. Tärkeä erikoistapaus on suljetun pinnan tapaus. Jos kuvitellaan, että suljetaan edellinen haavi tällaiseksi suljetuksi pinnaksi, niin vuointegraalista tulee nyt pintaintegraali yli suljetun pinnan, sen merkkinä tämä pieni ympyrä täällä. Ja tämä pinta määrää nyt tilavuudeltaan jonkinlaisen äärellisen kappaleen. Jos valitaan vielä pintala-alkioiden normaalivektorit siten, että ne osoittavat aina pinnasta ulospäin, niin näemme, että virtaus kappaleesta ulos antaa positiivisia arvoja vuolle, koska virtaus ja pintala-alkion normaalivektorit ovat samansuuntaisia. Ja toisaalta virtaus kappaleen sisälle antaa nyt negatiivisia arvoja, koska nämä kaksi vektoria ovat vastakkaisiin suuntiin. Koska me integroimme kuitenkin koko ylipinnan, niin saamme laskettua erotuksen virtauksille kappaleesta ulos ja sen sisälle. Huomaa myös, että tämän pinnan tai sen rajaaman kappaleen ei tarvitse enää peittää koko putkea. Itse asiassa koko putki ei ole enää oleellinen, eikä sen puolen haavi, eikä tuo virtauskaan. Putki voidaan nyt korvata kaikilla avaruudella, ja haavi voidaan korvata tällaisella ihan kuvitteellisella suljetulla pinnalla, ja virtaus me korvataan nyt sähkökentällä. Nyt meillä on tarvittavat käsitteet ymmärtääksemme Gaussin lain sähkökentille. Jos tarkastelemme tällaista kuvitteellista suljettua pintaa, niin osaamme määrittää tämän pinnan läpi sisään menevää sähkökentän vuo ja toisaalta sieltä ulos tulevan vuon. Tässä näemme itse asiassa erikoisen tilanteen, jossa suljetun pinnan sisälle menee enemmän kenttäviivoja, 3 kenttäviivaa täällä, kuin mitä sieltä tulee ulos. Näemme siis, että yhden kenttäviivan pitää päättyä pinnan sisälle. Tässä tapauksessa pinnan sisällä onkin niin sanottuja kaivoja, joihin kenttäviivoja päättyy, ja lähteitä, joista kenttäviivoja lähtee liikkeelle. Näemmekin, että meillä on eräänlainen säilymislaki. Ulos ja sisään menevien vuoden erotuksen täytyy olla yhtä suuri kuin lähteiden ja kaivojen erotus. Tämä itse asiassa onkin Gaussin laki sähkökentille. Täällä vasemmalla on sähkökentän vuo suljetun pinnan A-lävitse, ja oikealla on pinnan sisältämä kokonaisvaraus. Vasen puoli on siis pinnan läpäisemän vuon suuruus, ja tämä kokonaisvaraus kuvaa näitä sähkökentän lähteitä ja kaivoja. Lähteet me ymmärrämme positiivisina varauksina, sillä kenttäviivat suuntautuvat niistä ulospäin, ja vastaavasti kaivot ovat negatiivisia varauksia, sillä niihin kenttäviivat päätyvät. Mitä suurempi varaus, sitä enemmän kenttäviivoja, ja mitä useampi varaus, niin sitä enemmän lähteitä tai kaivoja varauksen merkistä riippuen. Tämä on Gaussin laki sähkökentille, mutta kuten ilmeistä, kyse on tuloksesta, joka ei millään muotoa rajoitu sähkökenttien tarkasteluun.